Minulla on tässä vieressäni diplomi-insinööri Kerttu Poso Valloksilta. Kerttu, kerro vähän, mitä sun työnkuvaan Valloksilla kuuluu. No, mä olen Valloksilla tuotepäällikkönä ja mukana muun muassa tämän uuden Vallox Digit 2 SE:n suunnittelussa. Vallox on tänä vuonna jälleen vahvasti esillä tuolla FinBuild-messuilla. Mikä on tämänvuotisen FinBuild-messuosaston merkittävin uutuus? Merkittävin uutuus on varmaan juuri tämä Vallox Digit 2 SE-kone, joka tulee markkinoiden suurimpaan segmenttiin, eli normaalikokoisiin omakotitaloihin. Ja tämä uusi kone tulee korvaamaan vanhan suositun Vallox Digit SE:n, joka on varmaan yksi Suomen myydyimmistä ilmanvaihtokoneista. Valloxin Digit oli aikanaan monessa suhteessa edelläkävijä markkinoilla. Miksi nyt tarvittiin uusi Digit 2 SE? Tässä nyt on ajan kuluessa jonkun verran nämä konetta koskevat vaatimukset muuttuneet. Eli esimerkiksi energiatehokkuutta ja ääntä ajatellen. Lisäksi sitten on uusia taloissa vähän uudenlaisia lämmitystapoja. Eli on tullut nämä maalämpötalot ja muut vesikiertoiset lämmitystavat. Mitkä on rakentajan kannalta Digit 2 keskeiset ominaisuudet? Ensiksi pitää mainita tämä meidän Vallox Digit SET-ohjausjärjestelmä ja hiilidioksidi- ja kosteusohjaus, joka on vastaavanlainen kuin edellisessä koneessa, Vallox Digit SE-koneessa ja myös muissa Valloxin automaattisesti ohjautuvissa ilmanvaihtokoneissa. Millaisia versioita uudesta Digitistä on saatavilla? No, saatavilla on sekä sähkö- että vesikiertoiseen lämmitykseen soveltuvat koneet. Ja erityisesti pitää mainita maalämpötaloihin soveltuva versio, jossa on nestekiertoinen etu- ja jälkilämmityspatteri. Ja tällä nestekiertoisella etulämmityspatterilla voidaan talvella sitten lämmittää ja kesällä viilentää tuloilmaa. Mainitsit aikaisemmin muotoilun yhtenä Digitin tärkeänä ominaisuutena. Miksi muotoilu on niin tärkeä asia nykypäivän ilmanvaihtolaitteissa? Ilmanvaihtokoneet jo sijoitetaan näkyville esimerkiksi kodinhoitohuoneisiin, jolloin ulkonäkövaatimukset on vastaavanlaiset kuin muilla kodinkoneilla. Ja me ollaankin käytetty tämän uuden koneen muotoilussa muotoilutoimisto Muodonvuoksi Oy:tä, joka on aika hyvin osannut löytää sopivan muotoilun nykyaikaisiin taloihin.